Ei vaan taas kaikki. Ymmärrämme nyt, miten tekoäly toimii, ainakin periaatteessa. Pystymmekö vastaamaan suureen kysymykseen? Osaavatko koneet ajatella? No, kokeillaan. Tekoäly ei ajattele. Tekoäly on optimoinnin tulos. Ihminen valitsee, mitä optimoidaan. Häviöfunktion. Ihminen valitsee myös kaikki ne reunaehdot, joissa optimointi tapahtuu. Lähinnä koulutettavan mallin rakenteen. Kaikki näkemämme älykkyys syntyy siitä, että mallin häviön arvoa suuren datajoukon suhteen koitetaan saada mahdollisimman pieneksi säätämällä sen miljardeja parametreja. Tämä ei tee tuloksista vähemmän vaikuttavia. Päinvastoin on suoraan sanoen hämmästyttävää, että pelkällä optimoinnilla pääsee nykyisiin tuloksiin. Mutta se muuttaa käsitystä siitä, miten tekoälyn antamia tuloksia tulisi tulkita. Tulkitaan. Kun tekoäly oppii jotain, se tarkoittaa, että mallin parametreja säädetään häviöfunktion arvoa pienentävään suuntaan. Kun tekoäly tietää jotain, se tarkoittaa, että parametreille on onnistuttu löytämään niin hyvät arvot, että mallia voi hyödyntää käytännön sovelluksiin. Malli on oppinut kuvaamaan kohdettaan. Ja kun tekoäly ymmärtää jotain, se tarkoittaa, että malli on löytänyt säännönmukaisuuksia, jotka yleistyvät myös uusiin ennen näkemättömiin tilanteisiin. On kuitenkin ennenaikaista väittää, että tässä olisi koko totuus, mutta tämä on mielestäni toimiva lähtökohta. Aivan viime aikoina on havaittu, että kun optimoidaan tarpeeksi suuria malleja, tarpeeksi suurella datalla ja tarpeeksi suurella laskentateholla, määrä alkaa muuttua laaduksi. Perinteisen tilastollisen tai määrällisen yleistymisen lisäksi olemme saaneet lisääntyvässä määrin esimerkkejä myös laadullisesta yleistymisestä. Kukaan ei koodannut laajoihin kielimalleihin tai niiden häviöfunktioihin ymmärrystä ironiasta tai logiikasta. Siitä huolimatta suurten mallien on havaittu oppivan sellaista. Näitä odottamattomasti ilmaantuvia kykyjä kutsutaan emergenteiksi. Mistä nämä emergentit kyvyt syntyvät? Nykytietämyksen mukaan näin tapahtuu, koska kyvystä hahmottaa datan piileviä rakenteita on suurta apua häviöfunktion arvon minimoinnissa. Mallit siis oppivat nämä rakenteet alkuperäisen optimointitehtävänsä sivutuotteena. Tutkijat tosin kiistelevät vielä siitä, kuinka äkillisiä nämä kykyjen ilmaantumiset ovat. Ovatko ne olleet jo pitkään muhimassa pinnan alla, mutta emme vain ole osanneet havaita niitä ennen kuin ne saavuttivat riittävän suuret mittasuhteet. Joka tapauksessa näiden uusien kykyjen ilmaantuminen
Saattaa olla jopa arvokkaampi oppimistulos kuin se, mitä häviöfunktion avulla alun perin tavoiteltiin. Toisaalta on epävarmaa, tuleeko pelkkää nykyisen kaltainen häviöfunktion minimointi passiivisilla datamassoilla johtamaan ihmisen kaltaiseen ajatteluun. Seinä saattaa olla edessä, mutta vielä siihen ei olla törmätty. Jotta siirtyisimme tekoälyssä aidosti uuteen laadulliseen vaiheeseen, mallien on todennäköisesti irtauduttava pelkästä ennustamisesta. Niiden on pystyttävä vuorovaikutukseen ympäristönsä kanssa, testaamaan hypoteeseja ja oppimaan yrityksen ja erehdyksen kautta. Jatkossa tulemme koskettelemaan tätä näkökulmaa tarkemmin. Vaikka kaikki tähänastinen pitää teknisesti paikkansa, kysymys koneiden ajattelukyvystä on kaukana loppuun käsitellystä. Laskennalliseen ytimeensä riisuttunakin tekoäly jättää meidät edelleen saman suuren pulman äärelle kuin Alan Turingin vuosikymmeniä sitten. Can machines think? Kysyi Turing. Olisi helppo sanoa, että tietenkään ei. Nehän osaavat vain laskea. Tuntuu luonnolliselta ajatella, että laskennallinen älykkyys ei voi mitenkään vastata ihmisen älykkyyttä, mutta tämäkin on vain ajatus. Todisteita ei vielä ole. Emme myöskään tiedä, onko muunlaista älykkyyttä kuin omamme ylipäätään olemassa. Erityisesti voiko aitoa ymmärrystä syntyä muuten kuin biologisesti. Niin kauan kuin peruskäsitteemme älykkyydestä, ymmärryksestä ja tietoisuudesta ovat itsessään auki, on mahdotonta sanoa, tuleeko tekoäly koskaan ymmärtämään vai ei. Jotain perustavanlaatuista on kuitenkin tapahtunut, että joudumme edes pohtimaan koko asiaa. Ymmärrämme tekoälyn matemaattiset toimintaperiaatteet. Lopullinen tavoite on kuitenkin paljon suurempi ja paljon tärkeämpi. Ymmärtää, miten tekoäly vaikuttaa maailmaamme nyt ja tulevaisuudessa. Vain tämän tavoitteen saavuttamalla voimme tehdä viisaita päätöksiä tekoälyn soveltamisen ja jatkokehityksen suhteen. Tähänastisella tietämyksellä emme vielä voi, ainakaan valistuneesti, loikata tekoälyn vaikutuksiin. Olemme osoittaneet, että mahdollisuus älykkyyteen on olemassa, mutta emme miten sinne päästään. Tai päästäänkö ollenkaan. Tai mihin asti päästään. Vielä tulee selvittää, millä keinoin ja missä rajoitteissa tekoälyn vaikutus tapahtuu. Eli mikä on mahdollista käytännössä. Keinot ja rajoitteet keskittyvät tietojen käsittelyyn ja elektroniikkaan, tekoälyn tekniikkaan. Tekniikka muuttuu paljon ripeämmässä tahdissa kuin matemaattinen perusta ja on toki perusteltua kysyä, kuinka nopeasti nykytieto vanhenee. Tuleeko siitä käyttökelvotonta muutamassa vuodessa ja sitä myötä sen opettelu on melko turhaa? Uskoisin, että suurimmaksi osaksi ei. Jatkossa käsiteltävien mallien rakenteelliset ja koulutukselliset periaatteet
ovat pitkään pitäneet pintansa stabiilin matematiikan ja alati uudistuvan laitteiston välikerroksena. Olipa tulevaisuus millainen hyvänsä, nykytilanteen hallinta on joka tapauksessa välttämätöntä sen ymmärtämiseksi. Miksi suora loikka perusteista vaikutuksiin ei onnistu? MLP-verkot, joihin olemme tutustuneet, ovat oivallisia periaatteiden opiskeluun. Tekoälyn evoluutiossa ne ovat kuin Australopithecus ihmislajille. Ne edustavat hetkeä, jolloin nousimme seisomaan ja kävelemään. Ne ovat todiste siitä, että hermoverkko pystyy periaatteessa esittämään minkä tahansa säännönmukaisuuden ja varsin usein myös oppimaan sen, kunhan dataa ja aikaa annetaan tarpeeksi, missä tarpeeksi on matemaattisen salliva. Nykyisiin maailmaamme muokkaaviin sovelluksiin tämä alkumuoto on kuitenkin aivan liian kankea. Se yrittää ratkaista kaiken raa'alla voimalla, kytkemällä jokaisen tiedon murusen kaikkeen mahdolliseen. Täysin kytketyt kerrokset, jos muistatte. Tämän seurauksena mallit tukehtuvat omaan monimutkaisuutensa. Parametrien matriisit paisuvat niin suuriksi, etteivät ne mahdu suurimpienkaan koneiden muistiin. Otetaan esimerkki. Aiemman nykymittapuulla minimalistisen Fashion MNIST-esimerkin ensimmäinen 128 neuronin kerros tarvitsi yli 100 000 parametria käsittelemään syötteensä 784 kuva-alkiota. HD-tason digitaalikuvassa syötteitä on yli 6 miljoonaa. Runsaat 2 miljoonaa pikseliä, joista jokaisella on 3 väriarvoa. Jos syötettä käsittelemään valjastetaan neuroneita edes 10% syötteen koosta, ensimmäiseen piilokerroksen painomatriisiin tulee lähes 4 biljoonaa parametria. Yksi ainoa kerros olisi samaa kokoluokkaa kuin suurimmat nykyiset kielimallit. Laajoja kielimalleja ei tosin edes yritetä ladata muistiin kokonaisuudessaan, vaan ne paloitellaan erikoismenetelmien avulla monen eri koneen kesken. Jotakin muuta tarvitaan. Etenkin kun myöhemmin paljastuu, että muistin kulutus ei ole edes ainoa merkittävä vaikeus. Ratkaisu on mallien erikoistaminen erityyppisiin tehtäviin. Osa tehtäväkohtaisesta tietämyksestä viedään etukäteen osaksi mallin rakennetta ja sen koulutusmenetelmää. Malleista tulee vinoutuneita, mutta tietoisesti ja positiivisessa mielessä. Tekninen termi tällaiselle ominaisuudelle on induktiivinen bias. Malli luopuu kyvystään oppia tasapuolisesti ihan mitä tahansa ollakseen mahdollisimman tehokas omassa tehtävässään. Hermoverkkojen tietoisesti valittuja suunnitteluperiaatteita kutsutaan niiden arkkitehtuureiksi. Ihmisen laatima ja valitsema arkkitehtuuri asettaa ne reunaehdot, joissa mallien koulutus tapahtuu. Oman maailmamme rakennustaiteessa linnoituksia rakennetaan eri lähtökohdista ja eri tavalla kuin vaikkapa siltoja. Vastaavasti hermoverkkojen rakennustaiteessa
Erityyppisillä tehtävillä tapaa olla omat arkkitehtuurinsa. Tehtävätyyppinsä sisällä arkkitehtuurit ovat kuitenkin yleiskäyttöisiä. Saman arkkitehtuurin pohjalta voidaan rakentaa lukuisia varsin erilaisia siltoja ja hermoverkkoja. Kurssin seuraavassa osassa tutustutaan tunnetuimpiin ja luonteeltaan varsin erilaisiin tekoälyn arkkitehtuureihin sekä niihin tehtävätyyppeihin, joihin ne ovat erikoistuneet. Askeleisiin tekoälyn evoluutiossa, kehityksessä, joka jatkaa kulkuaan kiihtyvällä vauhdilla. Näkemiin.